Se on Tapio T. Terve moro hei! Tässä videoblogin julkaisussa me puhumme Marine Larkspur hybridistä. Tämä pyörä on ollut viime aikoina vähän hiljaiselolla. Sen sijaan edellisvuosina tätä on nähty kuntolenkeillä niin kesä- kuin talvikäytössä, sisä- kuin ulkopyöräilyssä, useammalla 200-sella, yhdellä 300-sella, yhdellä scratchiksi jääneellä 400-sella, noin muutaman mainitakseni. Kovalla käytöllä on ollut. Merkittäviä isoja huoltoja ei ole tehty. Kerran on katkennut ketju korjattu sekä vaijeri vaihdettu etuvaihtajaan. Ja nämä molemmat temput tehty ammattilaisen toimesta. Sitten meikäläisen toimesta mitä on tehty, on ajettu, on nautiskeltu. En ole ynnäillyt kuinka monia tuhansia kilometrejä, mutta niitä varmasti on. Leikillä voisin sanoa, että pyörää ei ole koskaan huollettu. Jos mietitään, että jotkut yksilöt ovat käyneet useamman kerran täysihuollossa, kuten Ralehki. Tämähän käytännössä rakennettiin uusiksi joskus syys-lokakuussa 2020. Pyöräkomponentteja oli silloisessa maailmantilanteessa huonosti saatavilla. Minä sanoin pyöräliikkeen tekijöille, että keräkkää siihen niitä osia pikkuhiljaa, mitä satutte saamaan, ja rakentakaa siitä semmonen säädyllinen hybridi, että minä en ole niin kranttu, mitä osasarjaa sinne laitetaan, kunhan sitä tulee toimiva pyörä. Sen jälkeen minä olen itse siihen vaihtanut nuo tommoset Shimanon kääntölukko-pedaalit, missä on flätti ja lukko. Yksi yhdellä puolella ja toinen toisella. Continentalin katorskinit jossain vaiheessa laitoi 32 milliset. Nämä mulla varmaan Sinkulassa ollut joskus, mutta siirsin ne pari vuotta sitten tähän ja tässä ovat olleet. Ja onhan mulla tosiaan tuohon se trainerirengaskin ollut takakiekolle, kun se on semmonen Satori Smart traineri, johon tämä pyörä tuosta takakiekon akselista kiinnitetään. Olen lenkkeillyt yhden kaverini kanssa, joka tykkää kovasti pyöriä, räjäytellä palasiksi ja korjata ja selvittää, miten kaikki toimii. Niin tämä lähtee nyt kaverille sitten koekaniiniksi. Tämä alumiinirunkoinen komistus. Tilanne on win-win. Hän saa siitä mukavaa kesätekemistä. Ei ole kiire tällä projektilla, kun ei ole mitään tavoitteita, mitä tällä pyörällä pitäisi lähteä tekemään. Ja sitten kun hän on saanut mukavaa tekemistä siitä kesäajaksi itselleen, niin minä saan siitä toimivan pyörän ja meillä molemmilla on mukavaa. Yksi tärkeä pointti, mikä tässä ennen kuin lähdetään pyörää huoltoon viemään, ei ole miekkailla, vaan selvittää vähän mitan avulla strategisia mittoja. Kun mä sain joskus jotain tämmöistä kommenttia, että hybridiprevetti käytössä, vaikuttaa mielenkiintoiselta, mitkä on sen strategiset mitat, niin nyt vähän katellaan. Kysyjää vissiin kiinnosti, että millä korkeudella tuo randotikkuviritelmä on tuosta, mistähän se muuten se halusi sen korkeuden, en mä muista. Katellaan jotakin. Vaakaputken mitta 54 senttiä. Sitten tämä viistoputki haarukasta keskiöön 60. Sitten pystyputki tuolta ihan keskiöstä tuohon putkeen huipulle. Onko se nyt 50 vai 51? Selvä. Sitten satulatolppaa olen nostanut suunnilleen 16 senttimetriä. Taisi kysymys koskea näitä palasia, joilla näet tämän randotangon olevan liitetty tuohon hybridin tankoon. Niin, katsotaanpas. Siinä näet semmosia mittoja. Olisiko se niin 4 senttiä se nousee tuosta tangon keskeltä taivasta kohti tuo randotanko. Toisella puolella luonnollisesti sama juttu. Mitenkäs tätä ohjaustankoa kuvaisi? Semisti-flätti. Sillä on leveyttä suunnilleen 64 senttimetriä. Minkälaisia leveyksiä siinä on? Tuossa tulee 32 nuitten leveydeksi.
Aha, puhelin soi. Siinä oli vähän mittoja. Pallalla asiakohta. Se on sitten taas ihan toinen tarina. Kannattaako ajaa 5 vuotta yhtä ja samaa voimansiirtoa vaihtokuntoon. Mutta se on vähän suhteellista. Mikä on toimiva voimansiirto, kun kaikki vaihteet pelaa ihan ok. Ei mitään semmoista toiminnallista ongelmaa. Ei ole mitään kummallisia ääniä, mitä pyörästä kuuluisi tai muuta vastaavaa. Niin en ole sitten vaihtanut. Minä olen sanonut, että pyörä toimii. Ja jos se tien päälle leviää, niin sitten on huono tuuri. Siihen se on pyöräpajan telineelle tuotu. Täällä Tour de France soi taustalla ja kaveri pääsee hommiin. Ja katsellaan tässä kesän mittaan sitten, miten projekti etenee. Ja vloggaillaan, kun on taas vloggailtavaa. Palataan asiaan. Marinin remontti, se oli semmonen monivaiheinen projekti, yhtä jos toista siihen liittyi. Kaikki ei mennyt heti alusta alkaen putkeen, mutta siinä oli semmoista kivaa kesäväkertämistä mun kaverillani. Tänään elokuun lopulla 25 projekti on viimein valmis ja olen fillariani menossa noutamaan. Luonnollisestikin täällä on paljon uusia osia. Uusi takakasetti, vanhan takavaihtajan uudet rissapyörät. Niitä kuulemma piti sopivia vähän aikaa etsiskellä. Uusi ketju, uusi kampisarja. Kuulemma navat oli tosi hyvässä kunnossa, kun ne oli avattu, putsattu, rassailtu ja rasvailtu. Kaapelit uusia. Stemmi on uusi. Suurin ongelma liittyi etuhaarukkaan. Sinne kun oli tuo edellinen stemmi jumittunut kiinni, niin loppujen lopuksi sitten se vanha stemmi jouduttiin katkaisemaan ja jyrsimään sieltä etuhaarukan sisältä sopivan kokoisella poranterällä jämät pois. Mutta eipä mitään, sitten saatiin alkuperäinen Marinin etuhaarukka pelastettua. Ja niin sanotut tekemisen jäljet jäi tänne huipulle. Täällä on tämmöistä pientä rälläkän jälkeä. Se ei haittaa. Tekemisen meininki, tekemisen jäljet. Kärpänen lensi suuhun. Pitkästä aikaa randotikut. Vieläkin pyörii suussa. Niitä varmaan lensi 2. Minusta on hienoa, että on ihmisiä, jotka nauttii pyörien rakentelusta. Tämä oli kuulemma mieluisa kesäprojekti. Runsasta viestinvaihtoa tuossa käytiin aina kaikista yksityiskohdista ja kuulumisista. Videotakin välillä tuli jumiutuneesta stemmistä ja kuvaa siitä, kun pyörä on ihan purettu, ei oleko pelkkä runko enää jäljellä. Mutta kun ei tässä ollut siis mitään käyttöpaineita tälle pyörälle tänä kesänä, tämä on ihan joutilaana ollut, kun tämä on ollut sisäpyöränä suurimman osa ja muutenkin huoltaa piti. Niin tämä oli nyt semmonen tappaa sitä mukavasti. Tässä 2 eri tarpeet kohtasi. Mun piti saada fillari huolettua ja hän, minun kaverini, sai mukavan kesäprojektin itsellensä. Ja kaikki on tyytyväisiä. Tällä paikalla melkein 2 kuukautta sitten tätä vlogia aloiteltiin, niin lopetetaan se myös tämän pöytäpenkkirykelmän ääreen. Jos tämä vlogi ei ollut teknisesti kaiken kattava tai jäi jotakin detaljeja epäselväksi, luonnollisesti voimme kommenttipalstalla keskusteluamme jatkaa tästä aiheesta. Tai jos haluat nyt päivää säästä keskustella, niin se käy mullekin. Mutta ennen kaikkea siis Marin Larkspur hybridi. Se on nyt kunnostettuna tässä. Ja tässä vaiheessa, hyvä ystäväni, minä kiitän sinua tämän pyöräilyaiheisen videon tekijän katsomisesta. Toivotaan iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takkuu varmasti tapataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!